Hei, ootko sä kuullut EFTstä, eli Emotional Freedom Techniques, EFT-naputtelusta? Tämä on nerokas kehoterapia, joka sopii kaiken ikäisille, kaikenlaisten stressaavien asioiden ja tunnekuormien hoitamiseen. Nyt on mahdollista tulla mukaan hoitotyön ammattilaisille suunnatulle kurssille. Tämä kurssi kestää koko kevään 2024 ja me aloitetaan helmikuun 5. päivä Zoom-yhteydellä kello 18. Mun nimi on Anni Jaakkola ja mä löysin tämän menetelmän vuonna 2015. Mä opiskelin sen silloin itselleni ja olen hyödyntänyt sitä omassa elämässäni. Mutta vuodesta 2019 mä oon myös kouluttanut menetelmää eteenpäin, koska se on niin nerokas, nopea, vallottava menetelmä auttaa omia asiakkaita. Ja koska minä yksin voin auttaa vaikka 10 asiakasta, mutta kun mä koulutan menetelmää eteenpäin, niin 10 koulutettua voi ottaa taas 10, jolloin me saavutetaan yhteensä 100 uutta ihmistä. Tässä on se suuri motivaatio, miksi mä haluan jakaa tätä tietoa eteenpäin. Ihmiset on stressaantuneita, niiden keho kipuilee. Nykymaailma on niin hektinen, että meidän hermojärjestelmä ei pysy mukana. Ja sen takia on hienoa, että meillä on olemassa sellainen menetelmä, jolla me voidaan kehon kautta antaa tieto meidän alitajunnalle, että nyt on turvallista rauhoittua. Ja kun me saadaan kehosta se meidän sympaattinen hermosto rauhoittumaan, niin silloin parasympaattiselle hermostolle jää enemmän tilaa ja kaikki kehon omat paranemisprosessit ja palautumisprosessit pääsee paremmin käyntiin. Me käydään tämän kevään aikana EFT-menetelmän perusteet läpi, sovelletaan sitä erilaisiin tilanteisiin, eli ihmisten kehon kiputiloihin, pelkotiloihin, ahdistukseen, masennukseen, ihmissuhdekriiseihin, tunnelukkoihin, taakkasiirtymiin, eli kaikenlaiseen sellaiseen kuormitukseen, joka häiritsee asiakkaiden elämää. Eli tosi monet näistä hoidettavista kantaa menneisyydestä mukanaan tuskaisia muistoja. Ja ne on jäänyt sinne kehomuistiin. Ja tällä kehoterapiamenetelmällä me voidaan nopeasti auttaa. Silloin kun me löydetään haastattelemalla, eli tässä yhdistyy puhe ja kehon käsittely. Me ensin löydetään, että mitä on tapahtunut. Kuullaan se asiakkaan tarina. Ja asiakas kertoo aina itse siitä, mikä häntä sillä hetkellä vaivaa. Ja sen jälkeen me vapautetaan se tunnemuisto käsittelemällä kehoa. Ja me saadaan pysyvä tulos, koska se perimmäinen syy, joka on aiheuttanut sen inhottavan tunteen, se saadaan purettua sieltä pois. Tämän kevään aikana sinulla on mahdollisuus oppia, miten hienosti keho tallettaa kaikki meidän elämän kokemukset, miten kauniisti ne jää sinne talteen, vaikka eläminen kapeutuu, mutta ihminen selviytyy hengissä. Ja EFT on menetelmä purkaa hyvinkin syvällisiä traumoja nopeasti ja kestävästi. Katsotaan minun nettisivulle www.tasapainossa.fi. Lue lisää, kysy lisää ja ilmoittaudu elämään muuttavalle matkalle. Nähdään.